ehdottomasti videon arvoinen aihe. Eli uuden mallin Daffi, joka on tilattu tehtaalta Premium Audiosystemille. Tässähän oli ovipahvissa ennen semmonen Premium Audio lätkä, näkyy sit nois rojehtikuvissa. Tää on nyt silleen, että on toinen viikonloppu, kun mä tätä teen. Ja mitä mä oon tähän aikaisemmin duunannu. Ovet on täysöristetty. Näkyy rojehtikuvissa ulkopelti, välipelti, oviverhous. Sitten näkyy vähän. Tänne on vaihdettu Massive Audion FC6.3 erkkasarja vakiopaikoille. Ja mikä tarkoittaa vakiopaikkaa, niin oveen 6,5 midi tietysti, mutta sitten tää on vähän spessumpi. Nyt ei ole päävirta päällä, on vähän pimeetä. Täällä on tuota diskantit. On tuossa A-pilaris. Löytyy tuolta FC6.3 ja siellä vähän näkyy ritilän takaa FC6.3 keskiääni. Sitten tuolla on custom 3D-printattu yksin pleitti, johon on upotettu Nagasami AC2. Ja tota niin, tossa kävi eilen puukkosaha laulo kovasti. Elikkä tämä kaukalohan on yksi yhtenäinen, että sitä ei suinkaan etuseinää saa suoraan pois. Siihen tein aukon, kohta näytän miksi. Sitten oli ilmeisesti tilattu jo, niin tota, johdotin uusiksi päävirtakaapeli. 3.5 hipleksi lähtee tonne. Maapiste siellä. Ja sitten löytyy tuotetta. Perusjakoblokki. Siinä ei nyt johdata nuo virrat. Sitten ensimmäistä kertaa Victronin isompi tommonen Moonin 2412, koska meillä on ensimmäistä kertaa kuorma-auto asennuksessa Jeesus-mallin Nagasami. Oliko tän NDST550A 12 kanavaa ulos, 10 sisään. Eli sillä ohjataan koko etupää ja sitten perinteikäs Ground Zero Mini One. Ja tuohon tulee sitten myöhemmin vielä invertteri tuohon jakoboksiin. Mut minkä takia tommonen ihan karmea reikä tossa, niin eilen sitten tsukotsa tuli tehtyä toi custom lodio erittäin yllättävällä maalivalinnalla. Siinä tulee 12 tuumanen uuden mallin GTX ja nelosen ränni. Vähän pituutta saadaan tuolla 90 mutkalla. Näitä kysyttiin, että mistä näitä hankkii, niin ihan puuilosta. Tuohon tulee leikattua sitten vielä toi tästä putkesta minimimäärä. Se menee sitten taas ton sisään tonne väliin. Täällä on sitten trumpetin toinen pää. Mut 50 litranen custom lodju 3-senttisestä filmistä. Ja minkä takia tää on tän muotoinen, niin tossahan on, tää tulee suoraan tuohon etuseinämään ja tähän on haettu sama design kuin Daffissa, eli 4.5 kulma. Ja vahvistimethan menee tässä näin, ei suinkaan koko matkalta. Se on erittäin porno. Ootan innoa, kun saa tänään kytkettyä, mutta sitten ehkä tärkeimpänä, niin täällä on meikäläisen viuhka. Viuhkan pää löytyy täältä. Aika monta johtoa. Ja tuolla näkyy Premium Audion vahvistin. Niin sen kaivan nyt tuohon esiin. Ja asiakas oli näppärästi hankkinut mulle rosyyrit. Tuossa on itse asiassa kotelon haamustelu. Rosyyrit suoraan Daffilta sieltä kytkeltä kaavioon. Eli haetaan siis jokaisen signaali erikseen, diskantti, keskiääni, midi. Ja basarisignaali, alkuperäinen passohan oli tässä, tuossa basarisignaali.
kaikki ne kytkeet tonne, että saadaan toi Nagasami hereille oikein jaettua signaali. Jos nyt ulkoa oikein muistaa, että siis tuolla on tuo laatikko. Tässä on vähän muutakin jokerihommaa. Tuossa on tuo laatikko, jossa nyt hirveästi valehtelen, niin oliko se näin, että 4 kanavaa antaa sen 40 wattia. Sitten on 4 kanavaa 80 wattia. Kyllä, 4x50. Tosi näppärä. Täällä tehtiin esimerkiksi just yksi Tesla Model S, jossa oli aktiivi kolmitie, passiivi takapää sekä takaluukussa koksut. Me saatiin kaikille inputit tuonne. Ja sitten tuossa mideelle ajetaan toi 2x160 neljän ohjelmin lukuja. Sittenhän tuolla on vielä tommonen optio. Jos joku haluaisi ajaa vaikka subia tällä sillattuna, niin tommosia lukuja saa. En tiedä saako kytkeä alemmas, mutta tossa on 8 ohjelmin tykitys. Mut semmonen, käydään kohta läpi vähän sitä johdatusta. Siellä on aika monta. No, teissä itse sarjahan tuo on. Mitä siihen kuuluu. Elikkä Nyt lähden tykittää tonne noin päävirrat kiinni. Seuraavaksi täällä kivassa paikassa kytkentä. Niin laitan noin inputit ja sen jälkeen outputit. Sopikanavat on itse asiassa tuolla. Tähän kuuluu tommonen, mun mielestä tää on paras hankintaperuste tälle Nagasamille. Tähän kuuluu tämmönen ultimaattisen hieno magneettilevy, eli täältä pääsee kiristämään sit noin virrat ja subikanavan kajarit. Sitten tähän tulee tämmönen levy. Noin. Ai saatana. Se on kyllä porno. No joo. Siitä nyt kytkimään ja katsotaan kohta sit tuo kaivan sen vahvarin taas esille. Mikä meisninki. Nyt on vittusta reikiä kato. Siinä on setti joo. Sitten pientä niputusta tuo eessä. Vedetäänkin vielä noin disepiut, että oppii aina uutta. Vedetään vielä noin täysaktiivi kolmitiestä. Siinä on setti. Subihan tulee sitä about johonkin tohon noista blokkaa. Näkyy just toi minivani. What's up everybody? What's up? This is the JJ Customs Hyvinkää. Now we're doing a special truck, you know, it's a from the God, it's DAF. Eindhoven, Hollanti.